Mun isoveljellä on semmonen hieno maailmanennätys siitä, että sillä oli helvetisti lippiksiä päässä, sellaisia huonoja, ihan paskoja keklippiksiä. Meillä on tämmösiä paljon parempia tilaa HP-lippiksiä, joten me laitetaan nyt näitä enemmän päähän kuin mitä sillä oli. Mitäkö sillä oli, joku 103. Ja me hakataan sen ennätys. 5/5. Vittu, ne tuijotti. Siellä on tämmösi jotain mopoja. Tätä pitää avaa, että se mahtuu. Vittu leipa. Brrrr, anna mulle yksi. Et saa vielä. Aika kaunista. Meillä on, kato, AIDS-Peaks kidnappattuna tuolla. Mikä tää homma tässä nyt niinku? Me laitetaan niin saatanasti hattuja. Jos on mikä tää homma nyt niinku? Me laitetaan nyt vitusti sitten niin. Mitkäs versio? Yhteen. Ei, se on ihan oikein. Onks tää nyt oikein kokonen? On. Onks se oikeesti? No ei. Mitään, ei kai se nyt. Ei, totta se, ton ois oikeesti pitänyt olla 120 senttinen, mutta me tehtiin vähän pidempi. Siis Tampereella rupesi tuuleen sen verran, että en olisi tiennyt miten me oltais selitetty, jos se olisi lentänyt paljon jonkun skidin naamaa. Ajas sillä! Ajas vittu! Täällä on Edspix ajas kohta! Tuntti sei! Edspix! No niin, ja nyt teet! Et kuoli. Ripeä, mitä pitää sille hautajaiset? Me mietittiin kokemusten summan kanssa, että me leikataan tohon kolo ja ostetaan kaalimadosta siihen semmonen panomachine, bro. Sieltä tulee kyrpä silleen. Oi saatana! Ootteks te vaan niinku käyttänyt kaikki mun tarrat tohon vitun skooteriin? No nyt ollaan saatana leikkiin morankaa jos ei. Vittu! Ja mä tossa on kamera. Et sä nyt ja vaan. Ei vittiks mun pakko päin, että mä kuolen. Ei kun vena. Me ei tee. Oli vittu. Rahat tänne, Eetu. Eetu, ne velat vittu. Maksaaks joku teille tästä? Ei. No, miksi vittu teillä on tälläsi? Älä kysyä. Paljon te ootte näitä niinku tilannu ja miksi? Tässä on melkein tonnin nestotavaraa. Miks? Älä kyseenalaista sitä. Okei, voiko joku pitää tätä paikallaan? Tätä niinku hattutornia ylipäätänsä. No tää noin aika paljon eteenpäin. Ei. Miksi Eetun otsassa lukee Lossi? Lepa, voit sä pitää tätä huojuvaa tornia paikallaan? Haista vittu. Tää vaan ei oo mahdollista. Ei taida olla, mä en yllä. Hintti ei yllä, mä kyykkyyn, niin mä pistelen. No niin, pistäkää, mä pidän tätä paikallaan. Näis tarroissa ois pitänyt olla semmonen QR-koodi, joka avaa AIDS-Peaksin kanava ja tilaa se. Ei mitä vittua. Se ois ollu eeppinen. Promissaan nyt uusi etuvalo. No mitä vittua? Ketään niin ei kiinnosta. Onks mä tuu ongelmiin siitä, että mä oon täällä laittamassa näin? Onks mä tuu ongelmiin tästä? Copyright juutalaiset AIDS-Peaks trikee tän videon alas. Tota. Se ei löytäny yhtä. Ai vittu, tää rupee sattuu selkään niin saatana. Et sanonut, että nää kaikki se on. Vittu saatana, kun Eetu meinaa hakkaa mun. Eetu pistää tuu. Mä sehän duken päälle. Kuka ostaa? Sinä. No mä en ostanut. Sä ostat tää, me vittu puukatetaan sun. Sä oot 15 euroa niin velkaa noille, kun siellä on sun mullekin päälle velkaa vieläkin. Mä en nyt taida olla. Tää voit samalla maksaa. Oi vittu, ei! Nostetaan vaan koko nippu uudestaan. Ai vittu, tää sattuu selkään. Ole nyt hiljaa ja huora hiljaa. Miks sä oot suostunut tää? Mä en tiedä. Mutta alkaa vähän näyttää. Onks siellä vielä niitä tarroja? No ei, kun noi vittu tyhjäs sen sun skootteriin. Ui perä! Tää homo sai kaulaa! Ei vittu! Nyt me ei saa! Me saadaan tästä kyllä video. Tää on ihan hyvä video. Ei mulla muuta.